Antakaapa, kun minä kerron, miten siinä oikein kävi. Se oli yksi ilta, tietenkin perjantai 13, kuinkas muuten. Ja mä valmistauduin noin aivan tavalliseen yötuuriin. Edessä tulisi siis olemaan taas sellainen hiljainen, rauhallinen yö. No ensin mä päätin tätä heittää vaimon töihin. Stella on töissä taksikeskuksessa ja meillä menee oikein hyvin. Don't touch me! Ja vaikka se on italialainen ja mä suomalainen, me ymmärretään toisiamme oikein hyvin. Okei. Okay. But first one thing. Meillä on ihan kultaiset kaksoset, tulleet rauhallisuudessa isäänsä. Sekä Stellan edellisestä aviosta Lilli, joka jäi lapsenvahdiksi isoisän, eli Stellan isän kanssa. Niinpä me saatettiin rauhallisin mielin lähteä duuniin. Lilli, darling, no thank you. Where are the wine? Ilta näytti aivan tavalliselta ja mä tapasin muutamia kavereita. Ja hoitelin juoksevia asioita Igorin, mun venäläisen kaverin kanssa. Igor on mukava kaveri ja meillä sujuu asiat ilman riitoja, mutta naisista se ei tajua mitään. Mara doesn't want any kids, so eat her pills then and stop that nonsense. We have got money! Eikä sen morsmaikku Mara halua yhteistä kotia. Igor is even willing to incubate the eggs himself, on his feet. It's too much for me. Yeah, but he loves you and he doesn't see you as a whore. A mistake? That is what I am. No, siinä liimautui jotakin juustokauppiaita sitten koko yön diilillä kyytiin. Ihan tavallisia liikemiehiä lomailemassa kai. What are we supposed to do with those? They are dead. Oh, how in the hell did you know that? Ja niillä oli sitten jotakin kavereita, jotka oli kai samalla alalla. Now you come out wherever you are. Okay, we'll wait right here for that thief. Peaceful, like at a prayer meeting. Very funny. No siinä tuli pientä kiirettä. Ei mitään sen kummempaa. I've been waiting for a long time to do this. Rahaa. Niin ei sillä, että mä olisin mitenkään ollut ahne koskaan rahan perään, mutta jotenkin tuli semmoinen fiilis, että vois muuttaa kokonaan pois. Alex, my dear, to hell with your dreams. You want me? And you want your children? No, saihan siinä tietenkin vähän liikuntaa. Niin hiljaiseksi yöksi. All night long, niin kuin sanotaan. Helsinki-Napoli, all night long. Mika Kaurismäen uusi elokuva. Mukana Kari Väänänen, Robert Manfredi, Nino Manfredi, Jean-Pierre Castaldi, Maggie Clark, Katarina Talba, Sakari Kuosmanen sekä Sam Fuller, Eddie Constantin, Wim Wenders ja Jim Chamus. Ville Alfa, Film Productions, tuotantoa. Tule, näe ja koe. Ah, what a life!